Saakos kuvaa? No nyt kuvaa. No niin, katsotaan. Nyt on siellä on ja 4 ja 5 ja 80 oli siitä. Ja tää kun on tämmönen suljettu alue, niin täällä on hyvä sitten kiihdyttää tuosta 80 tuonne 100 tälle hissuksi. Italialainen automatiikka hoittaa. Joo. Pystyy tällä rauhallisestikin menemään. What are your feelings? Amazing. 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 With big A. Okay. All right. Cool baby. This is cool.